Kukaan kattelee tuolla. 130-grammainen hellas ja karkkitus. Hyvä, ottakaa lisää vaan yrittää kannattaa ottaa. Pojat, hei, sitten saatte näin. Pakumeili, pari paita, tutulottatot kaksi, että muutkin on tuo riistimukaan palaa. Tutiin oksia, tänään sitten teille tuon tavallinen afteri. Sitten leijonakarkit saatte vielä, manteerikarkit muuta ja samaan kylkiin. Mutta niin, mulla on tuossa viime syksynä jo toiseen vaan. Kohta sai sen tekistä, kun kannaa vissiin siihen alapuolelle. Se oli ensimmäinen selvästi artikuloitu suullinen tarjous. No niin, sitten vielä 70 ensimmäinen. Silloin koko kansa, nuoret miehet kärpäsiä, ajelee kansaa. Koko keski-ikä itseisen, se oli 50 vuotta, ja ei voi sanoa nimensä. Niin 190 vuotta on kulunut siitä, kun nämä pestuumarkkinat käynnistyivät Toholahdessa ensin.